Joo, tervetuloa. Mä pelaan tämmöstä kissapeliä. Kaikki, jotka varmaan katsoo tää YouTubessa, niin mä pelaan tämmöstä Kitty Cat-peliä. Tämä on Uros, tää on naaras. Ja mä pelaan siis tämmöstä kissapeliä. Ja tää on tämmönen kissapeli, missä pitää vaan niinku nirvata kaikkea tämmösiä juttuja. Että ottako se mainos tuolla häirittämään. Joo, kaikki tietää Angry Birdsia, jos teillä... Mut siis tosiaan tilakkaa mun kanavan ja tiedätte hyvin miten Pakpa sanoi, niin se kanavan tilaaminen on täysin ilmasta. Niin tilakkaa se kanava ja pistäkää vähän enempi tykkäyksiä mulle. Mä oon siis vasta aloittanut YouTuben videon tekemisen, koska mä haluan tehdä videoita just sitä varten, että niitä katsottais. Ja näistä on tarkoitus tulla ne videot, mitkä on tehty siinä jo ennestään TikTokin ja sen sydänsovelluksen myöskin. Niin ne videot on semmosia vitsillä tehtyjä videoita. Että ne ei oo niinku semmosia kiusaajavideoita, ne on vaan vitsillä tehty. Koska jos teitä kiinnostaa katsoa vitsillä YouTubesta ne videot, niin ne on oikeesti tehty vitsillä. Mut siis tosiaan joo, mä pelaan tämmöstä kissapeliä. Sanokaa kommenteissa tai edes kommenteissa, mä en osaa sitten lukea. Niin pistäkää vaikka hymyynamalla sitten, kun ootte kattonut kaikki typäittää tämän videon. Niin sanokaa sitten siinä, mitä tykkäsitte. Mut siis tästä tulee tämmönen perus eläinvideo, missä mä pelaan. Haluatteko nähdä yhden hauskan jutun? Tuossa on kana ja sillä on pitkät jalat. Mut siis tosiaan joo, tämmönen cat-peli. Mä löin kanaa perseelle. Mut siis tämmönen hauska video. Mä oon tää valkoinen kissa. Siis kattokaa mitä söpösti tuo Uros pomppii tosta tai kävelee tolle ihanasti. Kana juoksee siis kattokaa, tuo kana juoksee täyttä ja se juoksee niinku 1100 tossa. Niin tosiaan joo. Nää kanat on kaikista vaikein napata, koska ne on niin ärsyttäviä, kun nää lähtee vittu pakoon koko ajan. Täällä me ollaan mun Uroksen kanssa hoidetaan kanaa tosta noin. Tää vähän lagii tää. Ja siis tästä ei varmaan kovin pitkää videoa tästä tuu, mutta te näette sitten vaikka siellä, sori jos mun ääni kuulostaa sitten tässä videossa oudolta, mutta se on tuo video kun se tekee sen äänen. Täällä on ihan selkeästi muuttohommissa, kattokaa nyt. Täällä on ihan selkeästi muuttohommissa. Täällä on sitten niinku... Tuleeko se Uros nyt sieltä? Pikka se on hidas Uros. No mä otan nyt sitä, että se tulee tuolta. Kana juoksee tätäkään ja se 1100. Kuule kana 10 tosta. Tätä kissaa on vaikea päälle ohjata. Te ei oo huomaatte, mä en oo mikään hyvä pelaamaan kissasimulaattoripeliä, koska ongelma se, että kun mä en oo ikinä pelannut. No niin, mä ajattelen. Mä saan ajattelua. Siis on tosi vaikea tappaa, jos hankitte tän pelin, niin no kanat on tosi vaikea tappaa. Vuohet on helpompi tappaa. Ja hiiret.
Mut siis tosiaan tämmönen kissapeli. Jos tuo uros nyt saisi tapettua ton kanan. Mut siis tämmönen peli. Ja mä ajattelin, koska tää on kuitenkin väkivaltainen, niin, tai siis ei ole väkivaltainen, mut siis YouTube varmaan ymmärtää sillä, että niinku kissan petoeläinen, joten sen pitää saalistaa. Joten yritän ajaa tätä kanaa tässä just vähän kauemmas, mut siis tosiaan joo, tämmönen kissapeli. Jos tuo saa nyt tuon kanan nyt kiinni, että by the way. Mut siis kattokaa nyt oikein tarkkaan, mä seuraan tätä urosta tuossa kun... Mut siis näytetään video sitten YouTubessa. Mut siis semmoista. Tää on siis tämmönen kissapeli, jos kaikkia ihmisiä, jotka YouTubessa kattoo tän, niin kiinnostaa. Ja mun on tarkoitus pistää TikTokiinkin tää. Joten mua voi seurata TikTokissa. Jos olette suomalaisia tai englantilaisia, niin kyllä mä teen välillä... Mulla on se mun videokasa on siellä aika sekalainen, eli siellä on vähän Minecraft-aiheesta ja susi-aiheesta ja kettu-aiheesta. Ja sitten on tosta hirviö, siis Piru-ohjelmastakin on vähän siihen ohjelmaa ja sitten on tosta mun peleistä vähän niinku, se on vähän sekalainen, siellä on vähän kaikkea semmonen. Mut siis tosiaan joo. Mä oon suomalainen ja mä tykkään pelata kännykkäpelejä. En tykkää oikeastaan mitään tietokoneen pelata, kun kännykkäpelejä. Vitsin ton kana, kun se kiitää kun mikäkin persereikä. Kattokaa nyt mikä kauhea kiito. Pääseekö se ulos? Mä nyt ootan sitä, että tuo kana lähtee kauhittavasti. Mut siis tosiaan joo. Teillä on varmaan ystävänpäivä huomenna ja te aiotte varmaan rakkaillenne hankkia ystävänpäivälahjaa. Ettekaan tuo kana juoksee kuin 1000 ja 100 tossa. Noniin. Jes, sai tapettua sen. Kyllä oli, sanonko, pitkä kana. Mut siis joo, tosiaan tämmöstä. Kyllähän tää video olisi nyt tässä.